Kova pupi. Minun on reijän alkuja taas herätty. Aamun illalla, kun muistat harjeet aamulla, vaikka vähän edes, mutta taas kun illalla oli tarkemmin sitten hampaa. Okei. No. Fuitsinä. Kutsu tulee sitten. Varmaan seuraava kettä vähän yli vuoden päästä. Joo. Onko se tuu siinä? Siinä kuitenkin niin. Pitäis olla 7 nyt. 8-9 viimeistään sitten. Tarkastusaika ja vähän sitten, jos tarvii oikumiskontrolli, niin katsotaan sama. Seuraava on semmoinen oikumisalan lääkärin tarkastus, joka tapauksessa. Vuotta 2 vuotta. Niin. Hyvä. Tuleeko joku kutsu? Tulee. Kyllä. Hyvä. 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 Lopu. Lopu, sanoi. Come up with me. Hello. Yeah, I come. Hello, that was the standard in the North Hall. And in Finch? Go, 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 do the door open. Mach mal Hilfe! Hey, don't need you. No, open it! Film it on! Dag, Poppy! Yeah. Tot ziens, fijne dag op school!